katso kaa nyt kun täällä sataa. Tossa pitäis kävellä, eikä oo sateenvarjoa. Tossa pitäis kävellä, eikä mulla oo sateenvarjoa. Mä oon ihan märkää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt sataa ja mä kävelen sateessa. Tuleeko enemmän lentsuseks oloksi? Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kohta lähetään juokse. Mä oon aika märkä täällä jo. Muutenkin jo housut märkänä ja kengät märkänä. Niin on vähän märkänen olo. Näihin kuviin ja tunnelmiin.